Tervetuloa, hyvät naiset, herrat ja mielisairaat. On tullut jälleen aika listata jokaisen itseään kunnioittavan paskan nielijän kiinnostuksen kohteiden kärki, nimittäin. Tänään ois testissä. Helmikuun. Top 10. STP-viinit. Kyllä vain, arvoisat kulinaristit ja elämäntapakriitikot, kaivakaa servettinne esiin, sillä tämän listauksen aikana nesteet saattavat tahrata muitakin ruumiinosianne kuin vain haaravälinne. Mutta ennen kuin aloitamme hekumallisen nautiskelun paskaa ryypiskellen, napsikaamme muutamia alkupaloja. Tässä muutama kunniamaininta. Ensimmäinen kunniamaininta voisi olla paremminkin nimeltään häpeämaininta, sillä kyseessä on kuun huonoimman tuotteen kyseenalainen kunnia. Tässä tuotteessa on kaikki juuri niin pielessä kuin voi suinkin olla, eikä tämän päämäärättömän töräyksen jälkeen voi olla kovinkaan varma siitä, mitä on mennyt haistelemaan, muuta kuin absoluuttista rappiota. Toisen kunniamaininnan kohteesta en anna edes maistiaista, koska yli 20 minuutin pökäle ei ansaitse mitään muuta kuin naurutason ummetuslääke. Kolmas kunniamaininta myönnetään varsin kelvolliselle salkkarit-aiheiselle shotille, jota en valitettavasti voi sisällyttää varsinaiselle listalle, sillä pidän periaatteistani kiinni ja annan jokaisen tuottajan olla listalla vain yhdellä viinillä, pois lukien yhteistuotannon antimet. Tämä pläjäys olisi kuitenkin mitä todennäköisimmin löytynyt listalta, mikäli kyseisiltä tuottajalta ei olisi ilmestynyt mitään parempaa. Haluut sä turpaas? Se paras vaan! Jenni, herää jo! Arvaa mitä rappu on täynnä poliisi. Ja sheriffejä! Sä tulet tikkaa tästä. Neljäs kunniamaininta menee viinille, joka olisi päätynyt kaikkein korkeimmalle sijalle niistä yksilöistä, jotka jäivät vain yksi viini per tuottaja säännön takia ulos listalta. Tämän kun kulauttaa kurkusta alas, saattaa nauruhermoja alkaa kummasti kutittaa. Edelleen siis mikäli sattuu olemaan kaltaiseni järjestäytyneen kaaoksen ystävä. Hei, minä olen Kristo. Haluatko rakennella valkosipulia? Kristo keräilee kahvia ja olutta. Eräänä päivänä Kristo päättää rakentaa partakoneen. Hän tahtoo ajaa karvan. Kyllä siitä vielä varas tulee vanahoille. Pirulle löytyy aina uutta kahvia. Viides kunniamaininta päätyy melkoiselle vanhan liiton miehelle, joka on erinäisiä tuotteita lanseerannut jo vuodesta 2007. Tämän tuotteen nauttiminen jää kuitenkin niin lyhyeksi, että listapaikka ei aivan auennut, mutta silti kyseessä on mainitsemisen arvoinen vuosikerran rikastus. Viimeinen kunniamaininta on aivan oma listauksensa. Minä olen aina arvostanut aktiivisuutta ja oma-aloitteisuutta tässä mahtavassa taiteenlajissa, ja eräs mystinen hahmo on näitä ominaisuuksia viime aikoina osoittanut mitä suurimmissa määrin. Tästäpä siis palkintona Top 10 lisukkeet ala sinä tuuba paska. How sunsets used to look. This time, I'm not gonna be talking about time games. I'm gonna be talking about... Sis. But first, let me tell you about... My simple... Minä oon Mauri ja minä oon... Julia. Minä teen töitä. Muusi.
Meikä pojalla se on muotitiedossa. Meikä pojalla se on muotitiedossa. Nyt on loma, aurinko ja helle. Nyt on loma, aurinko ja helle. Vihaajia hakkaan ja vihaajia kakkaan ja raa raa raa. Sulla unohtu minä mun kauppaa. Näytät olevan jo. Välinen. Taas kutsuisin lääkärin. Kerro niille. Fantasia juttu. Yle kieltä. Yeah. Kerro niille. Ylikansallisen ketjun sikankäyttäjä. Nuoret syövät muutenkin niin. Mehumaija. Riis. Pingas! Ei ole perunan voittanutta. Ja demokrati. Hyvätkää! Mitä? Matruusi, citru, natrui! Vittu! Ja sitten meille tuli nää. Klinikan humeri. Lippuvaisti. Justinhan me järjestettiin Elämä on paras setti. Tee. Voi hiu. Ottaisit sä kahvia? Se oli 3 vuotta sitten. On. Tai. Ei ole. Ollut. Syvällinen ajattelija, kansakunnan henkinen johtaja Paavo Älykääpi oli kansakunnan ja muu sykäkää. Käskes sen sanoa lapselleen, että... Ping as you! Eli... Kiitos. Indiiselle moni... Ben. Ulos. Ben. Eduskuntaan. Todista. Lopeta. Syön. Miks? Mitä mä tästä hyödyn? Ne on risteily. Tämän lisukelistauksen 1 löytyy meidän varsinaiselta viinilistaukseltamme, joten jätetään kyseisen herkun puiminen myöhemmäksi. Pidemmittä puheitta, siirtykäämme arvostelemaan itse viinit. Sen sijaan, että olisin tyytynyt listaamaan vain 10 parasta viiniä, oli vuosikerta sen verran hyvää tuotannon määrän puolesta, että esittelen muutamia omalla tavallaan säväyttäneitä tai suututtaneita tuotteita jo listan sijalta 30 eteenpäin. Tarkoitus ei suinkaan ole pitkästyttää ketään, vaan antaa tietyille tuottajille mahdollisuus päästä huikean häikäisevään julkisuuden valokeilaan, halusivat he sitä tai eivät. Sijalla 29 on loistava käytännön esimerkki siitä, miksi joskus on vain todettava, että lyhyestä virsi kaunis. Sijan 25 tuottaja on kansan syvien rivien haisevissa ja mädäntyneissä raoissa hyvin suosittu, mutta itse näen tässä tuotteessa huomattavasti parantamisen varaa. Hyvin väljä maku herättää kysymyksen, onko kyse aloittelijasta vai kokeneesta konkarista. Eipä sillä lopuksi ole niinkään väliä, kun kokonaisuus vaan välittyy hieman tönkkönä ja epämiellyttävän rosoisena. Sija 21 napsahtaa tuottajalle, jolta odotan vielä paljon hyvää tulevaisuudessa. Tässä viinissä on pienessä, kompaktissa paketissa paljon hyvää ja jättää janoa jatkoa varten.
Sijan 15 tekijä ei mitä luultavimmin ole koskaan saanut käsiinsä sitä muistiota, jossa varoitetaan pilaantuneiden rypäleiden käyttämistä viinin raaka-aineena. Toisaalta on oletettavaa, että kyseinen henkilö on jo niin sanottu menetetty tapaus runsaan alkoholin käytön tai muun aivosoluja armottomasti annihiloivan aktiviteetin myötävaikutuksesta. Sijan 14 tuotteen halusin nostaa esille puhtaasti siitä syystä, että sen jättäminen näin alhaiselle sijalle nostattaa todennäköisesti tämän listavideon osalta suurenta vihaa katsojakunnassani. En kuitenkaan voi valehdella itselleni, ja mielestäni tämä viini ei olisi kuulunut yhtään tämän korkeammalle. Ensimmäisen hörpyn jälkeen muodostuu jo kuva tasapaksusta materiaalista, jollaiseksi koko tuote lopulta osoittautuukin. Vaikka joitain yksittäisiä helmiä saattaa putkahtaa pinnalle, ei viini kokonaisuudessaan säväytä juurikaan. Ehkä tuotantomenetelmässä on jotain häikkää, mene ja tiedä. Ikään kuin tämä viini yrittäisi kertoa tarinan suussani asustaville bakteereille, mutta vain rikki näistä puhelinta leikkien. Hauskaa se varmaan on niille, jotka saavat selvää. Seuraavaksi onkin aika ottaa suurennuslasi käteen ja käydä läpi helmikuun 10 parhaan viinin rakenne niin tarkasti, että mikrobiologit katselevat hämmästyneinä vieressä. Tai mitäpä turhia. Toisin kuin mikrobiologit, minulle ei makseta tämän kaltaisesta tirkistelystä ja tarkastelusta pennin hyrrää, joten höpöttelen tässä vain lämpimikseni joitain tekosyitä sille, miksi olen arvottanut nämä viinit niin kuin olen. Sijan 10 viini oli tuottajaltaan hienoinen yllätys. Normaalisti kovin mitään sanomattomalta liukuhihnalta tupsahtikin virkistävä poikkeus, joka vähintäänkin antaa lupauksia valoisasta tulevaisuudesta ja lahjakkuudesta ansiokkaaseen tekemiseen. Tätä viiniä nauttiessa ei aina tiedä, pitäisikö itkeä vai nauraa, sillä jokainen lasillinen tuntuu nostavan eri ominaisuuksia pintaan, niin hyvässä kuin pahassa. Ainakin tekemisen ilo välittyy, ja sehän tässä hommassa on tärkeintä. Karmelita on taas karmelita, karmelita on taas gängissä. Se on oikeastaan aika lihavassas. Mainitsiko se Murrayn vahingossa? Vai vittu liitko se tahallaan? Longwerk. Sitä kaivoi kaka. Käytin suhteita saadakseni tiedot paskasta operaattorista. Turpo Dimitristä. Eräänlaisesta Dimitristä. Eräänlaisesta alamaailman Dimitristä. Valmis hänen kineettiselle estetiikalleen. Sijalla 9 on yksinkertaisuudessaan varsin toimiva paketti, josta ainoa huumorin rajoja koetteleva huomio lienee se, että Luke Skywalkerin henki elää vahvana. Tajuajilta tajukankaalle. Herään 4. Ruokin maito. Lypsä Simoa. Pyöräile tehtaalle. Ole lehmät. Ota kuorma vastaan. Koittaa Simoa. Suojaudu Simoa. Varmista tuoreus. Valitse raaka-aineet. Fileoi Simoa. Tasoita Simoa. Pilko Simoa. Sekoita lehmät. Maista lehmät. Poikkas lehmät. Muuta tehtaalle. Muuta Simoa. Kaulitse Simoa. Pakkaa Simoa. Ilkeä kirjoitusvirhe etiketissä ei vähennä sijan 8 viinin arvoa laisinkaan. Tämänkin tuotteen laskisin tämän kuun suurempien yllätysten joukkoon. Sillä vielä viime kuun vaihteessa en olisi missään tapauksessa uskonut lähettäväni onnitteluja tämän herran osoitteeseen. Yritystä on selvästi ollut, eikä heikkouksista syntyvä harmitus todellakaan ylitä vahvuuksista kumpuavaa kunnioitusta. Kehitys on tulevaisuudessa todennäköistä ja toivottavaa. Toi muumimama kiljuu sitten maistuu hyvälle. Niin. Kaikki sokeutuivat sitä viime talvena. Kuulin siltä viime talvena, että on olemassa vielä juutalaisia. Onko niitä täälläkin? Luulisin uunissa, minä aistin sen. Miltähän ne mahtavat näyttää? Tuutikki kertoi, että jotkut niistä ovat tuhkan näköisiä. Aha, tämä näyttää nipsulta. Kun minä oikein jysäytän, niin se ei totisesti ole mikään kamelin pieru. Ai kamelin pieru? Voi vittu! Sija 7 ei taida aivan tehdä oikeutta tälle viinille, mutta vuosikerran priimukseksi pääsyyn on kuitenkin julmetun pitkä matka.
Tämän viinin kohdalla suuren miinuksen arviointikirjaan tuottaa kerrassaan merkillinen koostumus, jossa paras osa litkusta on jäänyt juotavan päällimmäiseksi ja loput on lähempänä kuravettä kuin autenttista juomien aatelia. Kannustan kuitenkin tätä uutta pentavusta etsimään vielä itseään ja hiomaan tuotteistaan entistä ehompia. No niin! Koitas nyt käydä päälle pulli. Ukko. Nyt sulla on vastassa vaarallinen mies, eikä mikään avinna. Musta 8, punainen 16. En tiedä. Ja punainen, sehän on rakkauden fantasia. Miksi sä naurat niinku joku kärpänen? Pitähän naista auttaa mäessä. No se on sitä perhe-elämää. Harjoittaa maailman kauheilta osilla. Mitäs toi tarkoitti? Onks Jack Jordi sun isä? Isäs. Se oli mun isä, Ismo Laitala. On pulassa. Niin, ja kuntoilemassa, kuten muistatte. No niin, niin. Minä ja Jenni muutetaan karvikokojalle sun kämppääsi. Sijan 6 viini on taattua laatutavaraa STP:n tason pitkäaikaiselta Aisan kannattajalta. Lopputulos jäi tässä kuussa omaan makuun turhan miedoksi, jotta tälläkään olisi aivan kärkisijoille yltänyt. Mutta toisaalta vaivaa on tuotantovaiheessa ja jo ennen sitä nähty siinä määrin, että kestosuosikin asemaa tämäkään lievä notkahdus ei horjuta laisinkaan. Kuulen, että sä oot lopettanut sen, mikä se oli. Usein mä ajattelen, että... Se onkin nyt minä itse. Terve. Kerrotteko totuuden heti? Vai haluatteko lisää miettimisaikaa? Liikemies Aki Nikkinen. Kerrotteko totuuden? On pitänyt sua juoksupoikan. Kyllähän sä tiedät. Onko näin? Siis pitääkö mun ruveta herralle oikein ses tehdä alhaisia juonitteluja? Älä muuta sano. Eipähän käy elämä tylsäksi. Sijalla 5 on varsinainen huumoriveikko, jonka tuotantoa ei edelleenkään sovi aliarvioida merkittävästä inaktivoitumisesta huolimatta. Tätä viiniä nauttiessa en voinut kuin hirnua naurusta, sillä tässä tehtiin yksinkertaisesti niin monta asiaa oikein. Lyhyt viihdyke on kuitenkin lyhyt, ja hienoiset kokonaisuuteen sopimattomat vivahteet asettavat tämän viinin myös muutaman askeleen taaksepäin arvostuksen saralla. Joo. Ei. Joo. Joo. Kun teidän kortillanne on tehty... Joo. Niinpä. Te olette siis tietoinen näistä siirisatsiannen, että itse sitä olet... Meillä on tapana varmistaa asia silloin, kun on kyse... Joo. Homo. Paska. Teppo. Kyllä noin palvelut pelaa monopoli. Ei muuta kuin... Sijalta 4 löytyvä viini oli helmikuun jättipaukku, joskin vain kokonsa puolesta. Sanoisin, että kompaktimmassa paketissa, josta olisi pahimmat aivo ynnä muutkin pierut korjattu pois, listavoittokaan ei olisi ollut mahdoton ajatus. Tällaisenaankin viini kyllä suurimmaksi osaksi toimii. Aromikasta, sisältörikasta ja sopii nautittavaksi vaikkapa kolmiolääkkeiden kerran. Pelikaani lens turbiini. Kenraali Alcazar. Ei kiitos. Ai Alcazarko. Zar. Ei kiitos. Helvettiin se pullosi kanssa! Jaa,
Sian kolme tuottaja on ymmärtänyt oivallisesti, että toisto tekee mestarin. Monet saattavat kysyä, mitä tällainen sekundarihkama tekee näin korkealla kuun listalla. Minä voin vastata, että tuottaja tietää, mitä tekee. Parodian, sarkasmin ja inhorealismin rajat ovat paukkuneet STP-piireissä perimätiedon mukaan jo vuosikaudet, ja tämän viinin nautittavuus perustuukin hämärän rajamailla liikkumiseen. Kaikki edellä mainitut rajoja rikkovat lajikkeet joutuvat yhdessä viinin puristimeen, nivoutuen kauniisti ja nautittavasti yhteen, valuen sellaista hunajaa, että itse Nalle Puhkin olisi kateellinen tästä siirappisesta unelmasta. Oikeat raaka-aineet sopivassa suhteessa toisiinsa ja erinomainen tuotantomenetelmän hallinta johtavat omalla tavallaan euforiseen kokonaisuuteen, joka jättää lämpimäksi palosta saada lisää. Olen saksalainen opiskelija, mutta asun nyt Minä opiskelen Ai niin, minä puhun jo Vai mitä? En varma! Terve! Minä olen Anssi Nieminen. Olen suomalainen. Minä asun täällä, mutta olen työssä täällä Olen tuulkääntäjä isossa Minäkin olen suomalainen. Opiskelen yliopistossa historiaa. Tämä ihana mies tässä on. Me asumme yhdessä Kiitos. Minä olen siis... Meni jo! Kuka sinä olet? Enpä oo tullut ajatelleeksi. Missä sinä asut? Meidän kellarissa! Mitä sinä opiskelet? Rahantuloa! Seuraavan megatuottajan edesottamuksia olen seurannut suuresti ihaillen. Sija 2 menee nyt tällä kertaa tälle viinille, vaikka täytyy myöntää, että tämän sivistymättömän nulikan kuun toiseksi paras tuoteidean realisointi huvitti minua vallan suuresti ensimmäisen kerran sen nähdessäni. Tämä kuun parhaaksi häneltä lopulta jäänyt tuotos osui kuitenkin sellaiseen makuhermoon, että taivaalliset aistielämykset ovat kulkeneet mukanani koko hyisen helmikuun. En keksi tästä viinistä mitään huonoa sanottavaa, sillä se soljuu kauniisti eteenpäin kuin Dionysoksen virtsa pitkin Olympoksen puroja. Noin, nyt se on noin. Ai kauhe, vittu mä en kiillään. Ja tohon... Ehkä mä peitän sen vaan tukalla. Paskalla. Moi. Nyt olis mun kysymysvastausvideon aika. Laho, lapseni, ketään ei todellakaan kiinnosti. Lapseni, ja jos niin jumalalla. Ensi vuonna tupe. Isä, pois, me pois, isä. Mene pois. Ovi kiinni! Mä kuvaan! Moi kaik! Seuraavaksi haluat varmasti selittää, miksi kengässäni on takalukko. Ensimmäisen sijan nappaa tällä kertaa STP:n raskaan sarjan taistelija, joka ei ole koskaan saanut uralleen sitä kruunua, jonka se eittämättä ansaitsee. Tämä viini on kaunis, aistillinen, sopivan hapokas, kokoonsa nähden runsas ja jättää jälkeensä kestävän ja puhtaan miellyttävän maun. Tyylikäs ja tasapainoinen kokonaisuus ei mene yliyrittämisen puolelle, mutta ei myöskään jää vajaaksi. Sopiva särmikkyys on minun silmissäni suurenmoisen charmin lähde. Vivahteikkuus ja moniulotteisuus eivät välttämättä kaikille aukene, mutta eihän sesam aukenekaan kaikille, jotka tunnussanat tietävät. Rauhoitu. Tiedätkö mitä mä oon tehnyt, vittu? Kuittailuja.
En tiedä. Tekstasit stölle. Tähän loppuun haluaisin vielä sanoa muutaman sanan. Olen vuosikausia nillittänyt listavideoiden kommenttiosioissa epärationaalisesta päätöksenteosta ja surkeasta suorittamisesta, joten sana on vapaa. Tuomitkaa, lynkatkaa, hirttäkää ja polttakaa. Mutta itse olen kuitenkin tyytyväinen tekemiini valintoihin, joten kanssani eri mieltä olevat saavat minun puolestani mennä vaikka asumaan folioon!